basically started as a joke. So with my friends, after I told them that, okay, now I have only half a finger, what to do with it? Ekat tunnelmat oli aika kauhistuneita, että ei sitä ihan heti ymmärtäneet eikä osanneet ottaa sitä sillä tavalla ehkä vitsinä niinkään, mikä vähän kauhisteli, vaan kyllä ne sitten muutama hetken päästä niin ymmärsivät yskän, että ihan hauska juttuhan se vaan.